Kuinka moni teistä on sellainen, joka ei ollut siellä meidän Aleksanterin teatterin tapaus, joka meillä oli keväällä? Ketkä semmoisia ihan uusia kasvoja? Hyvä. Tervetuloa teille kaikille tänne. Mua on aina innostanut nuoret ja erilaisuuden voima, ja tässä Helsinki Zedissä kyllä yhdistyy mahtavasti molemmat ja molempien voimat. Ja tässä kun on vielä musikaalin tekemisestä kysymys ja siinä oppimisesta, niin se on aivan upeata ja inspiroi kyllä mua. No, Elisa on pitkään jo tehnyt erilaista toimintaa nuorten kanssa, ja kun Riikan kanssa tuli puhe siitä, että minkälaisessa projektissa voisi jatkossa olla mukana, niin Riikka toi tämän meille. Me ihastuttiin tähän heti. Me halutaan olla auttamassa sitä, että erilaiset nuoret pääsevät eteenpäin, ja me halutaan olla inspiroimassa oppimista ja kehittymistä. Ja tässä mä uskotaan, että me saadaan tuoda sitä, olla mukana tekemässä sitä, että tuodaan tällaista mahdollisuutta myöskin niille, jotka eivät ehkä ole aina ensimmäisenä saamassa tämän tyyppisiä mahdollisuuksia. Jossa Elisa voisi tulla mukaan auttamaan, osallistumaan jollakin tavalla, ja siitä tuli tämä Riikalta tämä ehdotus, hieno ehdotus. Kyllähän Peter Pan tuo mieleen todella hienon sadun, jossa päähenkilö on aivan mahtavan taitava ja hyvä, ja myöskin on kaikkien kaveri.